Morjens ja hyvää vappupäivää. Tänään meillä onkin ohjelmistossa valmistaa sillikaviaaria. Sillähän ei mitään tekemistä varsinaisen kaviaarin kanssa ole, että nimihän on pikkasen harhaanjohtava, mutta tiedä häntä sitten mistä moinen nimi tulee. Mutta on yleisesti semmoinen, että sitä aika pitkälti syödään justiin vappuna brunssilla tai sitten joskus kesällä. Ehkä voitaisiin syödä vaikka juhannusaattona tai tälläin. Sopii erittäin hyvin uusien perunoiden kanssa ja sitten voi syödä leivän päällä. Ja tosiaan vappuna ehkä sen takia, että tässä on aika paljon suolaa, niin jostain kumman syystä ihmiset kaipaa suolaa vappupäivänä, kun on ensin juhlinut tukevasti tätä vappuaattoa. Ja nyt sitten on ollut tämän päivän pikkasen tämmöinen joillain ehkä heikomman puoleen olotila, niin tämä korjaa mukavasti kyllä sen sitten. Elikkä mennäänpä itse asiaan. No niin, ja tähänhän tulee tämmöisiä aineita kuin laitetaan ensinnäkin tämmöinen purkillinen ranskankermaa. Tämä on ihan tämmöinen kätevä vaihtoehto. Tässä tulee se pohja tälle asialle nyt sitten. Kaavitaan kaikki täältä tukevasti talteen. Sitten voidaan laittaa myöskin purkillinen smetanaa. Saadaan vielä aavistuksen verran rasvaisemmaksi tämä. Smetana on itse asiassa ainakin meikäläisen mielestä parempaa kuin tuo ranskan kerma noin yleensäkin käytettynä, mutta pistetään nyt kumpaan ja tasapainotetaan asiaa sitten pikkasen. Sitten missään ohjeessa ei käsketä laittaa mustaa pippuria, mutta mä nyt pikkasen sinne laitan siitäkin. Sitten me laitetaan sinne Dion sinappia. Varmaan voisi käyttää mitä sinappia vaan, mutta kun tää on nyt tämmönen yleinen kiva ruoanlaitannollinen sinappi, niin laittaa nyt sitten sinne sitä. Pistää nyt vaikka tommonen about teelusinollinen. Sekoitetaan näitä vähän keskenään näin. Saadaan toi kastike pohja sit sille. Sitten meidän täytyy laittaa sinne tämmöistä kaprista jonkin verran. Nää täytyisi kyllä hienontaa aina, kun niitä laittaa tuonne, ettei ne sitten ikävästi siellä sitten niin kuin tulee hampaisiin semmoiset isot kaprisin kappaleet. Eli pistetään niitä nyt aavistuksen verran pienemmäksi. Taas voitu laittaa jo etukäteen, niin ei tulisi tämmöistä katkosta tähän juttuun, mutta jäi nyt tekemättä se sitten. Laitetaan kaprista sinne. Jos voitu ehkä pistää pikkasen enemmänkin. Ei se väärin ole sekään. Mä tiedän, että siellä on monta, jotka ei tykkää sillistä. Ikävä kyllä, mulle ei nyt antaa mitään muuta vaihtoehtoa tähän, koska tämä sillikaviari nyt vaan tehdään sillistä, eikä sitä oikein lohesta voi valmistaa. Joo, no siellä on nyt sitten kaprista laitettu kanssa maun vuoksi. Sitten me laitetaan sinne seuraavaksi hienonnettua tilliä, tämmönen kiva kourallinen, ja meillä on täällä tämmönen ankara kaos menossa näköjään.
Mutta tuota, ei anneta sen häiritä nyt millään tavalla. Sitten mä laitan sen jälkeen sinne kevätsipulia. Ne on täällä paperilla kanssa nekin. Noi. Siihen voisi laittaa myöskin jotain punasipulia tai... No mieluummin varmaan ei keltasipulia, koska se on aika väkevää, mutta laittaisi punasipulia siihen. Mutta nyt ei satu olemaan, niin ei voida laittaa. Sitten meillä on täällä tätä silliä, joka oli hienonnettu siis. Voisi olla vieläkin hienommaksi hienonnettu, mutta ei olla nyt niin tarkkoja sen asian suhteen. Lapioidaan sinne kyytiä. Kuten huomaatte, niin siinä menee jo vähän kananmunaakin sinne. Noin, mutta pistän ne kananmunat vasta mieluummin viimetteeksi ihan niin kuin oikeasti, koska ne sitten hajoaa vähemmän. Tää olisi tosiaan saanut olla pienempää, mutta se nyt ei ole. Näin. Sekoitellaan. Ja lopuksi laitetaan sinne vielä kananmunia. Eli mulla oli tuossa 4 tuollaista sillifilettä, mitkä oli vähän aika liotettu vedessä. Koska vaikka ne olisi kevyt suolattuja, niin ne on silti aika äärettömän suolaisia joka tapauksessa. Ja sitten mulla on tässä 5 kappaletta hienonnettuja kananmunia. Ja ne on keitetty tosi kovaksi. Että tähän nyt ei oikein ne semmoset 3 minuutin munat käy. Täytyy olla semmoista, mikä kestää tuon pyörittelyn sitten. Ja tässä. Nyt tässä pitäisi olla kaikki ainekset koossa. Tänne voisi siis laittaa sitä mätiä. Tuommoisen aika koristeeksi. Lusikallisen, mutta koska meillä ei tässä nyt sitä ole olemassakaan, niin emme laita mätiä sinne koristeeksi. Sellainen. Nyt siellä on kaikki aineet siis. Laitettiin ranskankermaa, laitettiin smetanaa, laitettiin vähän mustapippuria, kaprista, dionsinappia, tilliä, kevätsipulia. Vaihtoehtoisesti voisi laittaa siis tosiaan myös punasipulia. Ja sitten sitä silliä, joka oli liotettu vedessä, että liiat suolat lähtisi pois, ja kananmunia. Ja tässä olisi niin kuin meikäläisen versio sillikaviaarista. Ja nyt sitten vaan keittelemään niitä uusia perunoita, mitkä maksaa sen 30 euroa kilo. Joten jätetään keittämättä. Käytetään tämä nyt sitten leivän kanssa. Ei muuta kuin oikein hyvää vappuprunssia kaikille.